Moi Kappe, sun huikee pelaajaura on päättymässä. Tosiaan kierrellyt ulkomaita ja juniorimaajoukkueet käynyt läpi. Ollut hinaamassa pikkuuhkajia EM-kisoihin ja Vintöiden kanssa olet myös MM-kisoissa. Mutta ennen kaikkea 63 A-maattavaa uhkaissa. Huikea saavutus. Nuorennusleikkaus on sana, jota on käytetty jo tovin Suomen jalkapallomaajoukkueesta puhuttaessa. Viime karsinnoissa joukkueeseen alettiin ajaa sisään tuoreita kasvoja, ja usea onkin jo vakuuttanut peliesityksillään. Yksi heistä on Djurgårdenissa pelaava 24-vuotias keskikenttäpelaaja Kasper Hämäläinen, joka on noussut nopeasti maajoukkueen runkopelaajaksi. No, nyt on aika sun sitten kauden jälkeen miettiä uusia haasteita. Valmentajapolulla olet jo lähtenyt. Ja elämässä löytyy kaikennäköistä muutakin mielenkiintoista, johon kannattaa panostaa. Iso respect, hei Kappe, se tekemistyöstä suomalaisen jalkapallon hyväksi. Tsemppii Tepsissä loppukauteen ja onnea Kingsiin tuleviin haasteisiin. Iso respect, tsemppii. Väylynen, Pasanen, Littinen laidalla aivan vapaa. Pasanen hakee vasemmalta Roma Jeremenkon, jonka ulkosuorien syöttö löytää Hämäläisen, joka nyt sitten lopulta onnistuu. Kappe Hämäläinen harjoittelee siinä maalintekoa käytännössä. Neljäs paikka ja urran ensimmäinen maaottelumaali on tosiasia. Ja pieni hymy hiipii sinne Olli, joka huttusen suupieleen, kuten pitääkin.